Tervehdys Pohjois-Savon maakuntaviikolta. Seistään tällä hetkellä Juankosken kirkon kupeessa. Ja reissuohjelmahan on ollut maanantaina. Oltiin Pialavedellä ja tiistaina Rautalammilla ja keskiviikkona eli eilen Kuopion Karttulassa, tänään täällä Juankoskella ja huomenna sitten viikon päätteeksi Leppävirralla. Mainio viikko mun mielestä tähän asti. Mitäs tuumailee kiertue apuri Pinja tämän astisista koitoksista? On ollut tosi hyvä viikko ja on nämä savolaiset ollut sen verran puheliaita, että on saatu hyviä keskusteluja. Ei ole tarvinnut nyhtää tyhjästä. Ei. Mikä on viikon kohokohta? No mä sanoisin, että eilen tai tänään on ehkä ollut sellaiset osallistuvimmat oppilaat. Tänään oli joo kans sellainen. Ne oli niinku, ne puhuu oikeista asioista. Joo, ja vaikutti siltä, että on oikeasti niinku kiinnostuneita, eikä kysele vaan sen takia, että saa keksi. Niinpä, tämä meidän keksikysymysten käytäntö, niin se on hyvä käytäntö. Me jatkamme tästä kohti seuraavaa ryntäystä. Mennään yöksi vielä tuonne Kuopioon ja päivitellään sitten paluumatkalta lisää. Kiitos.